Kun länsimaalaiset arvioivat Venäjän toimintaa ja pyrkivät vaikkapa ennakoimaan sitä, että mitä Venäjä ja venäläiset seuraavaksi tekevät, niin hyvin usein tällaisessa käsityksessä välittyy se, että Venäjä näyttäytyy ikään kuin tällaisena vaikeasti ymmärrettävänä kokonaisuutena, vaikeasti käsitettävänä valtiona, joka on hyvin erilainen kuin me ja ennalta arvaamaton ja sen sellaista. Mistä tässä oikein on kyse? Jos vetäisimme mutkat suoriksi, niin sellainen perustavanlaatuinen virheymmärrys tapahtuu siinä, että me suomalaiset ja laveammin länsimaalaiset muutkin projisoimme omia käsityksiä, omia uskomuksia, toiveita ja muita, ja sen kautta sitten asetamme Venäjän ja venäläiset sellaisen viitekehykseen, minne he eivät oikeastaan kuulu. Ja kun he sitten toimivat eri tavalla, niin se näyttäytyy meistä ennalta arvaamattomalle ja vaikeasti ymmärrettävälle. Toisaalta tässä tulee myöskin sellainen aivan perustavanlaatuinen psykologinen seikka, mikä näkyy myöskin yksilötason toiminnassa, että kun me arvioimme omaa toimintaa ja valtiotasolla ikään kuin meikäläisten valtioiden toimintaa, niin me haluamme rationalisoida sitä ja nähdä sen järkiperustaisena ja rationaalisena. Ja sitten kun joku muu toimii jollain muulla tavalla, ja tämä siis näkyy myöskin yksilötasolla, että kun joku toimii tavalla, jota me emme ymmärrä ja hyväksy, niin me hyvin helposti sitten ajattelemme, että tuo toiminta on sitten sellaista ei-rationaalista, se on irrationaalista, impulsiivista, tunneperäistä ja niin edelleen. Ja tästä syntyy sitten sellainen niin kuin ristiriita, että me emme kykene näkemään Venäjää Venäjän omassa kontekstissa, emmekä sitä kautta sitten ymmärtämään sitä, kun me selitämme sitä ikään kuin näistä omista lähtökohdistamme käsin. Mutta tässä esityksessä käyn läpi joitakin elementtejä, mitkä kytkeytyvät tähän, että miksi tältä lännestä katsoen Venäjä on niin vaikea ymmärtää. Ja en ota tässä nyt sinänsä yhtään mitään kantaa, vaan avaan niitä tekijöitä. Esitys ei ole myöskään millään tavalla tyhjentävä, muitakin seikkoja voisin nostaa esille ja ehkä olen jonkun mielestä nostanut jotain epäolennaisia asioita esille. Ja toisaalta sitten tämä ei ole myöskään sellainen, että tässä esitetyt asiat olisivat jollain tavalla tärkeysjärjestyksessä. Mutta avataanpa siis kysymystä siitä, että miksi Venäjää on niin vaikea ymmärtää, ainakin kun tältä lännestä katsotaan, ja vaikka me suomalaiset usein haluammekin ajatella, että olemme ikään kuin jonkinmoisia Venäjän erityisiä ymmärtäjiä. Ei ole olemassa mitään yhtä selitystä, joka olisi avain tähän, että miksi Venäjää ei oikein ymmärretä, vaan kyse on siitä, että siihen vaikuttaa koko joukko tekijöitä, jotka osa tulee Venäjän ulkopuolelta, tarkastelijoiden näkökulmasta ja osa sitten liittyy siihen, että millainen Venäjä oikeastaan on. Mutta tosiaan ensimmäisenä on tämä ulkopuolisten halu ja kyvyttömyyskin ymmärtää, että lähdetään niistä omista lähtökohdista käsiin, projisoidaan niitä omia arvoja ja uskomuksia, pidetään niitä ikään kuin toteena ja sitten kun Venäjä ei vastaakaan tällaisiin, niin sitten ne ollaankin, että hetkinenhän minä ymmärrän tässä, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu. Toisaalta sitten olennaista on myöskin se, että kun me puhutaan valtiosta nimeltä Venäjä, me puhutaan valtiosta, jonka historia ulottuu yli 500 vuoden taakse, niin siinä on se oma historiallinen jatkumo, jolla tämä nyky-Venäjä on. Ja sieltä nousee sellaisia seikkoja, jotka tekevät Venäjästä monella tavalla ainutlaatuisen ja asettavat taas sitten tietyllä tavalla kontrastia sitten suhteessa länsimaiden näkökulmasta. Toisaalta Venäjän tapauksessa myöskin on hallintokulttuurin eroja, mutta huomioimme sen, että nyt jo kun katsomme sekä historiaa että tätä hallintoa kautta hallintokulttuuria, niin tässä on asioita, jotka eivät ole mitään rajaltaan mustavalkoisia, vaan näitä samoja elementtejä löytyy sitten myös muualtakin kuin Venäjän tapauksesta. Toisaalta sitten Venäjän tapauksessa myöskin erilainen ajattelutapa ja identiteetti, arvojärjestelmät, mihinkä sitten niin kuin nojaudutaan siinä. Ja taaskin kyse on siinä, että me ikään kuin ajattelemme, että nämä meidän läntiset arvomme, jos sellaista voidaan puhua, olisivat universaaleja ja jollain tavalla niin kuin selitysvoimaisia muuallakin. Ei. Erilaiset ajattelutavat, erilaiset identiteetit vaikuttavat siihen, että millä tavalla niin kuin maailma nähdään, mitä ovat ne kertomukset siitä maailmasta. Ja
kun sieltä sitten nousee tällaista kansallisista narratiiveista näkökulmia, niin ne voivat muuttaa aivan ratkaisevalla tavalla suhtautumista asioihin. Itse asiassa kanavaltani löytyy Kaukometsällä pitämäni luento, mikä ihme noita iranilaisia oikein vaivaa, katsaus iranilaisten länsivastaisuuden historiaan, niin siinä avaan tätä samaa näkemystä vähän eri tavalla toisen maan kontekstissa, että Iran, joka näyttäytyy monelle länkkärille tällaisena irrationaalisena toimijana, niin itse asiassa on kaikkea muuta kuin sellainen, mutta erilainen historiallinen narratiivi ja kokemukset ja identiteetti vaikuttavat siihen, miten maailmaa tulkitaan ja siinä toimitaan. Ja toisaalta sitten tämä yhteiskuntajärjestys ja yhteiskunta ylipäätään, sieltä kumpuavia eroja. Venäjän osaltahan esimerkiksi, jos tässä nyt mennään hiukan asioiden edelle, niin oltiin tietyllä tavalla naiveja ja uskottiin siihen demokratian kehitykseen ja sen sellaisen, ja sen piirissä sitten Venäjää tulkittiin ja sen kontekstissa odotettiin toimivan, ja kun suunta olikin sitten jo aivan toisenlainen, niin yllätytään. Vaikka Anna Politkovskaja ja koko joukko muita varoitti näistä Venäjän huolestuttavista trendeistä jo vuosikausia sitten. Mutta vilkaistaanpa näitä sitten yksityiskohtaisemmin. Yksi historiasta kumpuava seikka on se, että on jopa hämmentävää, kuinka suuri osa suomalaisista ei ymmärrä sitä, että kun me katsomme länsimaiden historian merkittävää vaihetta, joka alkaa löytöretkistä, uuden maailman löytämisestä, valloituksista uusilla mailla, kolonisaatiosta, niin meillä on naapurissa maa, joka on osa tätä tarinaa. Ei vain Espanja ja Portugali, vaan samaan aikaan myöskin Venäjä, myöhemmässä vaiheessa sitten Englanti ja Ranska, niin Venäjä lähtee laajentumaan itää kohti voimakkaasti ja etelää kohti. Kun Moskovan ruhtinaskunta itsenäistyi ja siitä alkaa sitten tämä Venäjän valtiollinen historia 1400-luvulla, niin siitä alkavat myöskin nämä valloitukset. Venäjä on yksi näistä suurista kolonialistisista imperiumeista, joka 1600-luvulle tultaessa sitten saavuttaa Tyynen valtameren tuolla Aasiassa, valloittaa Siperian, työntyy Keski-Aasiaan, vallottaa Kaukasuksen suunnalla alueita Iranilta ja niin edelleen. Ja tähän liittyy kolonisaatiota, uusien alueiden asuttamista, kulkutaudit aiheuttavat massiivista tuhoa Siperian alkuperäisväestöjen keskuudessa, kokonaisia kansanmurhia ja tuhoamista, aivan sitä samaa, mitä espanjalaiset, portugalilaiset ja sitten myöhemmin muutkin tekivät. Mutta Venäjällä ei ole tapahtunut mitään dekolonisaatiota, tämä imperiumi, laajat valloitukset, vaikka valtakunta on kokenut 2 shokkia ja hajonnut 2 otteeseen keisarikunnan loppusuoralla ja sitten Neuvostoliiton hajotessa, niin tämä imperiumi ja kolonialistinen historia, nämä ovat ylpeyden aiheita Venäjälle, ja keskimääräinen venäläinen ei pidä myöskään maataan minään kolonialistisena imperiumina. Kolonialismi oli sitä, mitä espanjalaiset, portugalilaiset ja englantilaiset ja ranskalaiset tekivät, eivät sitä, mitä venäläiset tekivät. He eivät näe itseään edes tässä valossa. Ja tämä on oikeastaan yksi niistä isoista palikoista. Eli monella tavalla voisi sanoa, että henkisesti venäläiset tältä osin ovat jossain siellä maailmassa, missä ranskalaiset ja britit olivat silloin, kun heillä oli siirtomaa-imperiumi pystyssä, ja heillä oli itsestään selvää, että sitä ei aleta purkamaan. Eli mennään jonnekin ensimmäisen maailmansodan tietämille sitä edeltävään tai sen jälkeiseen aikaan. Että ei ole edes vielä alkanutkaan todenteella keskustelu siitä, että miten tämän homman kanssa voisi kenties toisella tavalla menetellä. Eli ei dekolonisaatiota, nämä suuret valloitukset, imperiumin rakentaminen ja muiden kansojen hallinnassa pitäminen ovat ylpeyden aiheita. Venäjä on tänäkin päivänä monietninen valtio. Venäläisten osuus väestössä tuoreimman väestötilaston mukaan vähän yli 70%, siis kun katsotaan koko väestöstä, ketkä ovat ilmoittaneet etnisyydekseen venäläisyyden, ja maassa asuu pitkästi toista sataa eri etnistä ryhmää. Mutta ei dekolonisaatiota, kolonialistinen historia on ylpeyden aihe.
Toinen huomioarvoisa seikka on se, että Venäjä ei ole koskaan todenteella tehnyt pesäeroa totalitaristiseen menneisyyteen. Stalinin aikaa ruvettiin kritisoimaan, Stalinin vainoja kritisoimaan heti sitten hänen kuolemansa jälkeen melkeinpä, mutta sellaista syvää irtiottoa totalitaristisesta menneisyydestä ei ole koskaan tehty, ja 2000-luvulla päinvastoin sitten alettu uudelleen glorifioimaan Stalinin aikakautta, Neuvostoliittoa ja niin edelleen. Jos voitonpäivän tietämissä Venäjällä käy, niin siellä on Stalinin kuvia pitkiä poikin valtakuntaa. Puhutaan miehestä, joka oli hirmuhallitsija millä tahansa mittarilla. Hänen toimisiensa takia kuoli miljoonia ihmisiä, mutta hän on suuren isänmaallisen sodan aikainen johtaja ja voittoisa mies, joka nosti sitten Venäjän toiseksi johtavaksi suurvallaksi maailmassa. Mitään totalitarismin niin pesäero ei ole tehty. Saksassa ei kannata Hitlerin kuvia, eivät liehu hakaristit, mutta Venäjällä neuvostosymbolit ja Stalin ovat aivan siellä valtakunnan ytimessä ja niin edelleen. Toisaalta sitten historiaa muokataan vastaamaan sitten tämän nykyhetken tarpeita. Tässä on kuvakaappaus videolta 2022, kun Venäjän diktaattori Vladimir Putin perustelee hyökkäystä Ukrainaan, niin tämä, että millä tavalla siellä niin kuin systemaattisesti mitätöidään Ukrainan kansakunnan olemassaoloa, ukrainalaista identiteettiä ja niin edelleen. Ja Venäjällä historiaa kirjoitetaan ja nähdään sillä tavalla, että se palvelee valtaapitävien intressejä. Tietysti pitää muistaa, että onhan se ylipäätään ajatus täydellisen objektiivista historiastahan puppedaleniahan se on. Historiaa kirjoitetaan aina siinä kontekstissa, missä sen kirjoittajat elävät, jolloin se ei koskaan ole täysin vapaata vääristymistä. Mutta sellaista historiallisen narratiivin haltuunottoa ja aktiivista propagointia ei täällä löydy, vaikka toki tiedostamme sen, että kyllähän läntisessä maailmassakin on sitten ne todella kurjat sokeat pisteet ja millä tavalla se asioiden käsittely usein on hyvin valikoivaa. Mutta Venäjällä historiaa muokataan vastaamaan niitä nykyhetken tarpeita ja tämä tällainen, voisi sanoa, että faktuaalinen joustavuus, niin se on myöskin hyväksytty verrattain laajasti siellä. Toki sitten toinen tarina, että kuinka moni itse asiassa venäläistä sitten uskoo tällaisiin virallisiin totuuksiin, niin se on sitten toinen tarina tyystin, koska jos katsotaan Venäjän federaation aikakautta ja Neuvostoliittoa ja osittain sitä tsaarikin aikakautta, niin kyllä se historia on aina siellä sitten kirjoitettu palvelemaan vallanpitäjien intressejä, mikä tietysti on kasvattanut sen kansakunnan tämmöistä tiettyä skeptisyyttä sitten myöskin sitä virallista totuutta kohtaan. Mutta ennen kaikkea, jos ajatellaan sitä Venäjän toimintaa ja miksi se näyttäytyy usein lännestä katsottuna kummallisena, niin on tosiaan tämä ennen kaikkea näistä kolmesta nyt se, että ei dekolonisaatiota, imperialistinen ja kolonialistinen historia on ylpeyden aiheita ja osa sitä itseymmärrystä tämän päivän maasta, ja mitään pesäeroa totalitaristiseen Neuvostoliittoon, Stalinin hirmutöihin ei ole tehty, vaan päinvastoin niitä glorifioidaan, ja tämä muuttaa sitten osaltaan sitä tilannetta. Lisäksi huomioarvoissa on se, että Venäjällä kun katsotaan tätä lähihistoriaa, niin kylmän sodan päättyminenhän on shokki Venäjällä ja venäläisille. Neuvostoliitto, joka oli toinen maailman johtavista suurvalloista, romahtaa ja hajoaa 90-luvun alussa. Näyttää sille, että mahdollista on se, että Venäjän federaatiokin vielä hajoaa, kansainvälinen asema romahtaa, talous romahtaa, kyky ylläpitää asevoimia romahtaa, satelliittivaltiojärjestelmä pettää, ei ole enää sellaista kauppaverkostoakaan, mikä aikaisemmin oli. Niin tämä on ensinnäkin shokki kansakunnalle, joka on tottunut olemaan yksi maailman merkittävimmistä ja kylmän sodan aikana toinen niistä kahdesta suuresta. Tästähän voisi sanoa, että semmoisia kaikuja on, jos on yhtään perehtynyt siihen, minkälaisia vaikkapa ranskalaiset ovat, niin siellähän on semmoista tiettyä menneen suuruuden haikailua ja ehkä vähän turhan suurtakin egoa siihen nähden, mitkä ne pelimerkit tämän päivän maailmassa on. Toisaalta sitten venäläisessä narratiivissa kerrotaan siitä, että länsi ei toiminut millään tavalla kohtuullisesti tässä tilanteessa, vaan että ei ryhdytty rakentamaan sitä sellaista yhteistä tulevaisuutta, vaan
että länsi hyväksikäytti sitten tämän Neuvostoliiton romahduksen jälkeistä heikkoutta ja vahvisti asemiaan ikävällä ja kohtuuttomalla tavalla, työntyi sinne vanhaan venäläiseen etupiiriin tai petti jopa lupaukset, mitä oli annettu. Sellainen tarinahan, mitä tuolla naapurissa kerrotaan, on, että länsijohtajat olisivat luvanneet Venäjälle, että NATO ei laajene itään päin. Tällaista lupausta ei koskaan ole annettu, vaan NATOn periaatehan on ollut se, että vapaaehtoisesti maat sitten siihen saavat liittyä, ja jos kriteerit täyttyvät ja entiset jäsenet hyväksyvät, niin tervetuloa. Mutta että siellä on tämmöinen vahva epäoikeudenmukaisuuden kokemus siitä, että mitä tapahtui ja seurasi siitä kylmän sodan jälkeisessä tilanteessa, ja vahva koettu epäoikeudenmukaisuuden kokemus siitä, että Euroopan unioni ja NATO ja Yhdysvallat ovat työntyneet sinne vanhalle Venäjän etupiirille ja kytkeneet ja sitten näiden alueiden maita sitten omaan järjestelmäänsä. Ei siellä Venäjän suunnalla mietitä sitä, että mikähän mahtaa selittää sitä, että miksi melkeinpä kaikki maat ja kansat, jotka siitä Moskovan ikeestä pääsevät eroon, niin yhtäkkiä haluavatkin ottaa etäisyyttä ja hakeutua muiden siipien suojiin. Ei siellä sellaista reflektiokykyä vaikuta olevan, eikä haluakaan siihen, että miksi nämä maat haluavat ottaa sitä hajurakoa, vaan se koetaan tällaisena niin kuin loukkauksena heitä kohtaan ja sellaisena, että nyt sitten nämä ulkovaltojen liittokunnat ja muut työntyvät sitten alueelle, joka historiallisesti koetaan osaksi venäläistä vaikutuspiiriä. Tässä kuvassa on mies nimeltä Alexander Dugin, josta jotkut ovat sanoneet, että hän olisi jopa tällainen Putinin ideologi. No näin ei tilanne ole, mutta hän on hyvin vaikutusvaltainen ajattelija, joka jo 90-luvulla kirjoitti tällaisesta geopoliittisista ajatuksista, mitä hänellä oli. Hän kytkeytyy myöskin venäläiseen moderniin fasismiin ja tällaiseen venäläiseen imperialistiseen ideologiaan siinä määrin, että esimerkiksi tämän käynnissä olevan sodan aikana, mitä ilmeisemmin Ukrainan turvallisuuspalvelu yritti häntä murhata. Mutta mihin tämä Duginin ajattelu kytkeytyy, niin se kytkeytyy tällaiseen Euraasia-ajatteluun, jossa niin kuin Venäjä nähdään tällaisena siltana idän ja lännen välillä, Aasian ja Euroopan välillä, että Venäjä on tällainen erityinen kulttuurinen kokonaisuus, joka ei ole Eurooppaa, mutta ei Aasiaakaan, vaan jotain siinä välillä. Venäjä on tämmöisen ortodoksisen maailman johtava valtio. Tämähän on jo sitten sieltä varhaisemmilta vaiheilta peräisin, kun Venäjä omii sitten tämän Konstantinopolin Itä-Rooman perinnön ja Moskova julistautuu kolmanneksi Roomaksi ja neljättä ei sitten tule. Ja sitten tällaiset panslavistiset virtaukset, jossa niin kuin ajatellaan, että venäläiset suurimpana slaavilaisena kansana, heillä on oikeus ja velvollisuus olla näiden slaavilaisten kansojen puolustajia ja yhteenkokoajia, mikä tietysti sitten ukrainalaisten ja valkovenäläisten näkökulmasta varsinkin usein on tarkoittanut sitä, että heidät sitten pyritään sulauttamaan venäläisiin, eikä heitä omina kansoinakaan välttämättä niin kuin pidetä. Mutta tämä Venäjä siis ei venäläisessä kontekstissa usein nähdä edes osana ikään kuin tätä läntistä yhteisöä, vaan siellä on tämmöinen ajatus siitä, että Venäjä on nimenomaan euraasialainen valtio ja se toivottu tilanne on tämmöinen moninapainen maailma, jossa yksi näistä johtokeskuksista on nimenomaan Venäjä. Ja 2000-luvulla ja erityisesti 2020-luvullahan sitten Venäjästä on myös noussut tämmöisen niin kuin konservatiivisen kristillisyyden niin kuin lippulaiva ainakin mielikuvissa ja toisaalta sitten läntisissäkin konservatiivisissa, oikeistolaisissa ja kristillisissä piireissä monet jo näkevät, että Venäjä on sitten sellainen maa, että siellä ei mitään vokevouhotusta ole ja seksuaalivähemmistöt pidetään niille kuuluvalla paikalla ja niin edelleen. Mutta Venäjästä on siis tullut tämmöinen ortodoksisen konservatismin lippulaiva, joka kulkee tämmöisen slaavilaisen nationalismin rinnalla ja sitten tämmöistä Euraasia-ajattelua. Eli tämmöinen ideologinen pohja on aivan erilainen. Että jos lännessä ainakin teeskennellään sellaista liberaalia demokratiaa, ja siihen liittyviä asioita sitten pyritään edistämään, jos ei aina välttämättä teoilla, niin ainakin nimellisesti, niin Venäjä on ikään kuin sitten tässä sitten sellainen vastakohta.
Toki tässäkin pitää muistaa, että näitä samoja virtauksia näemme sitten muuallakin. Eli tässä ei ole kyse mistään mustavalkoisista rajoista. Euroopan unionin sisällä esimerkiksi samankaltaista liikehdintää, mitä tähän tulee tämmöiseen kansallismieliseen oikeistolaiseen konservatismiin ja niin edelleen. Unkarissa on nähty hyvin vahvana ja tällaista myöskin merkkejä nähtävissä vaikkapa Puolan ja Slovakian osalta. Ja uhrataanpa sitten hetki hallintotoiminta- ja ajattelutavoille. Nimittäin näistäkin kumpuaa sitten suuria eroja. Ja historialle vääryyttä tehden voisi sanoa, että Venäjä on tältä osin monelta osin tilanteessa, jossa johtavat länsimaat olivat joskus aikaisemmin, vuosikymmeniä sitten tai joskus ensimmäistä maailmansotaa ennen tai jotain siltä väliltä. Nimittäin Venäjällä on sellainen termi kuin lähiulkomaat ja venäläinen maailma. Ruski mir, tämä on tämä venäjänkielinen termi tälle jälkimmäiselle. Niin ensinnäkin jälkimmäisessä on kyse tällaista venäläisestä vaikutuspiiristä, joka on poliittinen ja kulttuurinen ennen kaikkea, mutta myöskin sotilaallinen, jossa niin kuin se venäläisyys on ikään kuin ensisijaisessa asemassa ja kerran siihen venäläiseen maailmaan kuuluneet alueet ovat sitten ikuisesti siihen kuuluvia ja Venäjällä on oikeus niin kuin myöskin vaatia sitten itsellensä kuuluvat asiat näillä seuduilla. Tuosta lähiulkomaat-termi tarkoittaa taas sitten Venäjän näkökulmasta sellaisia itsenäisiä ulkopuolisia valtioita, joiden niin kuin asema on sellainen, että Venäjä katsoo, että heillä on oikeus niin kuin vaikuttaa ja toimia näiden suhteen. Ja tapahtumat näissä voivat sitten Venäjän intressien kannalta olla hyvin tärkeitä. Niin kuin vaikkapa nyt olemme nähneet sen, että kuinka Venäjä on pyrkinyt tukemaan lähimaissaan itselleen suotuistien diktaattorien vallassa pysymistä, niin kuin vaikka olemme nähneet Valko-Venäjän suunnalla, tai mitenkä 2014, kun tuli tämä Maidanin vallankaappaus tai vallankumous, miksi haluammekaan sitä kutsua, niin Venäjähän myöskin pyrki edistämään itsellensä suotuisa lopputulosta siinä. Toisaalta sitten tähän lähiulkomaa-ajatteluun on kytkeytynyt myös se, että kun Suomessa niin aiemmin aina silloin tällöin pulpahti esille tämä NATO-jäsenyys, mitä sen osalta tehdään, niin kyllähän Venäjä pyrki sitten mielipideen vaikuttamaan ja pontevasti toi omia näkemyksiä esille ja niin edelleen. Nämä lähiulkomaat ovat siis maita, joiden osalta Venäjä katsoo, että heillä on oikeus toimia tarvittaessa omien intressiensä puolustamiseksi. Se suvereniteetti, mikä näillä mailla on, niin siinä mielessä ei ole Venäjältä katsoa mikään absoluuttinen. Ja toisaalta on sitten tämä venäläinen maailma, Ruski mir, jonka konsepti on sitten tämmöinen huomattavasti laajempi maiden rajoistakin irti oleva ajatus siitä tällaista venäläisestä maailmasta, jossa nimenomaan se Moskovan Venäjä on se tärkein toimija. Toisaalta sitten, missä nyt pitää todeta, että eihän Venäjä tässä nyt niin kuin ainoa ole, mutta sellainen, mikä varsinkin jostain Suomen kaltaisesta maasta katsoen on aika suuri ero, niin siellä on tämmöinen hyvin Clausewitsilainen suhtautuminen sotaan, että sota on niin kuin työkalu siellä poliittisten päämäärien saavuttamiseksi. Että siellä työkalupakissa on sotilaallinen voimankäyttö, sotilaallisen voimankäytön uhka ja tämän tyyppiset seikat, ja sillä voidaan ajaa niin kuin poliittisia päämääriä. Tämä olisi ihan absurdi juttu niin kuin jossain Suomessa, Ruotsissa tai vaikka Saksassa, että näin toimittaisiin. Mutta sitten kun ruvetaan katsomaan näitä vanhoja kolonialistisia valtioita ja toisen maailmansodan voittajia, niin kyllähän se Ranska ja Iso-Britannia edelleenkin tietyltä osin tällaisia on, vaikka ehkä teeskennellään muuta, ja Yhdysvallathan on ihan selkeästi maa, jolla myöskin sodankäynti ja sen uhka ja sillä painostaminen ovat siellä poliittisen toiminnan työkaluissa. Eli ei ole mikään ainutlaatuinen venäläinen erityispiirre, mutta tältä Suomesta katsoen me emme ehkä ymmärrä ja haluakaan ymmärtää, että kyllä sota ja sodalla uhkaaminen ovat työkaluja Venäjän työkalupaketissa, kun tulee kansainvälisten asioiden järjestelystä kyse. Sitten myöskin se, että Venäjällä hahmotetaan tämä maailma tämmöisenä geopoliittisena pelinä hyvin usein. Että se on peli, jossa on voittajia ja häviäjiä. Oikeastaan sellainen, mitä me kun luetaan historiasta, luetaan ajasta, imperialismin ja kolonialismin kultakaudella 1800-luvulla tästä niin sanotusta suuresta pelistä
tai siitä, minkälaista kilpailua oli ennen ensimmäistä maailmansotaa ja niin edelleen, niin Venäjä tietyllä tavalla elää niin kuin tässä maailmassa, jossa pelataan tämmöistä peliä, jossa toiset voittaa, toiset häviää, vaikutusvallasta kamppaillaan. Ja sitten sellainen iso juttu, mikä on sitten jo laveammin venäläisen yhteiskunnan läpi itsensä lyönyt, joka erottaa heidät monesta, mutta ei taaskaan mikä ainutlaatuna ole, on tämä nollasumman logiikka, mikä näkyy liiketoiminnassa, tavallisten ihmistenkin vuorovaikutuksessa toisinaan ja valtioiden välillä. Nollasummapeli tarkoittaa sitä, että jos joku voittaa, niin jonkun on hävittävä. Että ei voi olla sellaista ratkaisua, mikä olisi kaikille edullinen. Ja tämä näkyy sitten siinä toiminnassa. Me pohjoismaalaiset, suomalaiset ja ruottalaiset ollaan jopa sinisilmäisyyteen asti sellaisia, että koitetaan löytää sitä niin kuin kaikille hyvää vaihtoehtoa. No, eihän meidän tarvitse EUsta poistua, kun löytyy jo toisenlaista ajattelua. Mutta että Venäjällä tämä nollasumma-logiikka, nollasummapeli, se on hyvin vahvassa roolissa. Ja tämä voimapolitiikka, sotilaallisen voiman käyttö ja niin edelleen, niin näillä on myös hyvin vankka tuki Venäjällä. Kun katsotaan eurooppalaisia maita, kun katsotaan Yhdysvaltoja, niin siellä on aina ollut hyvin voimakas äänekäs oppositio vastustamassa näitä, ja monesti se sodan vastaisuus ja voimapolitiikan vastaisuus on ollut niin merkittävä, että ne on ihan estäneetkin tällaiset puuhastelut. Niin Venäjän osalta taas sitten on tämä tällainen tuki sille voimapolitiikalle olla olemassa. Että vaikka Ukrainan sota onkin jotain muuta kuin erityisoperaatio, mitä lupailtiin alkuun, niin vaikka me nyt sieltä kaivaisimme ne pessimistiset näkemykset Venäjän hallinnon näkökulmasta, niin kyllä, Ukrainan sodalla esimerkiksi on vahva kannatus ja tuki venäläisessä yhteiskunnassa. Eli tämähän myöskin mahdollistaa ja voimauttaa sitten niitä valtaa pitäviä, koska tällaisella imperialistisella voimapolitiikalla on myöskin se kansan tuki, kun sitä dekolonisaatiota ei ole tapahtunut, totalitaristisen menneisyyteen ei ole tehty pesäeroa, ja on niin kuin sisäistetty tämmöinen, että sotilaalliset keinot ovat keinoja siinä, missä muutkin. Ja sitten, jos tähän vielä siteerataan tätä melkoisen sekopäistä roomalaista keisaria Caliculaa, oderint dum metuan timor addit honorem, vihatkon kunhan pelkäävät, pelko luo kunnioitusta. Tämä on hyvin usein niin kuin nähtävissä, että se, että niin kuin ei Venäjää ja venäläisiä niin kuin hävetä tai harmita se, että heitä pelätään. Tämä on niin kuin, Tämähän on monelle niin kuin länsimaalaiselle sellainen, että jos selviää, että meitä pelätään ja niin edelleen, niin tulee vähän sellainen nolo-olo, että mitä tämä juttu niin kuin on. Ei sillä niin kuin voimankäytön uhalla ja muulla niin kuin ylpeillä. Toki taas sitten huomaamme sen, että mennään Yhdysvaltoihin, niin pelihenki on toisenlainen, mutta puhutaan nyt yleisesti. Niin tämäkin on taas sitten sitä, että kun sillä imperialistisella menneisyydellä ja suurvalta-asemalla, mikä sillä on saavutettu ylpeillä, ja se on niin kuin hyvä juttu, niin samalla tavalla myös se, että on kiva olla rakastettu, on kiva, jos on hyvät suhteet, mutta kyllä se on olennaista se, että meitä kunnioitetaan, ja jos se sitä pelkoa edellyttää, niin silloin se sitä edellyttää. Venäjän osalta myöskin on huomioarvoisa se, että kun me täällä lännessä puhutaan siitä, että miten varallisuus ja valta on keskittynyttä, niin Venäjällähän tämä on vielä valtavasti niin kuin äärimmäisempää, mikä muuttaa sitä dynamiikkaa. Tovi sitten vähän toista sataa ihmistä omisti yli kolmanneksen nettovarallisuudesta. Kun meillä puhutaan siitä, että prosenttiporukasta omistaa enemmistön nettovarallisuudesta, niin Venäjällä puhutaan siitä, että niin kuin 1 miljoonasta ihmisestä on se terävin kärki, joka omistaa sen kolmanneksen nettovarallisuudesta. Ja kourallinen lisää siihen, niin ollaan jo niissä lukemissa, joissa ollaan läntisissä maissa. Sama poliittisen vallan osalta. Pienet klikit pyörittää maata, ja tämä taas sitten, että kun ei ole sitä kansalaisyhteiskuntaa, missä keskustelua käydään ja vääntöä käydään, poliittisia ajatuksia testataan, niin meillä on semmoinen valtakoneisto ja järjestelmä, joka on aika lailla kaikkea muuta kuin läpinäkyvä. Kun ruvetaan ulkoapäin katsomaan, niin se näyttäytyy tosiaan arvaamattomana ja ennakoitamattomana toimijana osaltaan siksi, että se on niin keskittynyt se valta ja pienissä piireissä, että siitä ei niin kuin läpi ikään kuin pystytä näkemään. Ei ole toimivaa kansalaisyhteiskuntaa, ei todellista oppositiota Kremlille. Venäjällä ei myöskään koskaan ollut minkäänlaatuista toimivaa demokratiaa,
horjuvat kokeilut ja horjahdukset sinne tänne 90-luvulla ja kaoottinen tilanne maassa eivät sellaista todellakaan olleet. Ja kun katsotaan sitten, että ketä siellä Venäjällä niin kuin vahvoina ja hyvinä johtajina niin kuin ihaillaan, niin Stalin, Ivana neljäs meille, Ivana Julma, Pietari Suuri, nämä on niitä hyviä hallitsijoita ja melkoisia autokraatteja ovat olleet. Nämä Venäjä, jos ruvetaan katsomaan, että siellä näitä tällaisia niin kuin liberaaleja niin hallitsijoita, jotka olivat edes kohtuullisen suvaitsevaisia ja niin kuin sillä tavalla ikään kuin avomielisempiä, niin eivät he ole niitä merkittävimpiä hallitsijoiden joukossa. Aleksanteri ensimmäinen toki nyt on tässä listalla sitten poikkeus, mutta eivät ne Venäjän hallitsijat tällaisia ole, vaan Venäjän hyvät hallitsijat ovat niitä vahvoja ja ankaria hallitsijoita, jotka ovat sitä suurvalta-asemaa rakentaneet, pönkittäneet tai sen peräti saavuttaneet. Ja viimeisenä listana sitten se, että kun katsotaan sitä Venäjää, niin taas sitten, että siellä taustalla on niitä liikkeelle panevia voimia, ne on hyvin erityyppisiä kuin meillä täällä. Venäjästä on tullut enenevässä määrin äärikansallismielinen valtio, enenevässä määrin autokraattinen diktatuuri, ja jotkut näkevät myöskin jo ihan siitä, että Venäjä on jonkinmoisen fasismin muotoon siirtynyt tai ainakin siirtymässä. Ja tämähän osaltaan se. Venäjä voi muistuttaa monelta osin jotain 20-luvun niin Italiaa joku voisi sanoa. Vastaväitteitäkin toki voi esittää, mutta se äärikansallismielisyys meidän näkökulmasta on venäläisessä toiminnassa jo tosiasiallisesti valtavirtaa. Toisaalta sitten se, että kun meillä on näitä entisiä kolonialistisia imperiumeja, Ranska, Britannia, Espanja ja Portugali, täällä Euroopassa, niin eihän näillä ole mitään niin fantsutteluita siitä, että pitäisi palauttaa se mennyt suurvalta-asema. Onhan sitä nyt jonkinlaista glorifiointia tietysti havaittavissa, se on aivan selvä homma, mutta että ei tällaista. Mutta Venäjä nimenomaan jo ääneen sanotustikin nyt 2020-luvulla pyrkii palauttamaan sitä mennyttä asemaa. Keisarikunta on hajonnut, Neuvostoliitto on hajonnut, niin siellähän koko ajan johtavissa mielipidevaikuttajien keskuudessa poliitikot ja muut puhuu tästä, että halutaan palauttaa se mennyt asema, joka sitten milloin se kohdistuu Baltian maihin, että näiden oikeus itsenäisyyttä kyseenalaistetaan, toisinaan jopa myöskin Suomeen. Ja tämä on semmoinen iso ero, että jos niin kun ajatellaan sitä, että tämmöisenä niin kun ideologisena pohjana on vahva kansallismielisyys, jopa äärikansallismielisyys tai jopa fasismi, ja sitten tämmöisen menneen suurvalta-aseman palauttaminen, niin kyllähän se toiminta, mitä me on nähty, niin näiden valossa jo näyttäytyy aika lailla niin kuin loogiselta jatkumolta. Ja sitten se, että kun esimerkiksi 2003, kun länsivalloista koko joukko hyökkäsi Irakiin, ja siellähän sitten tapahtui niin raakaa sodankäyntiä, ja kun sitten Espanjassa oli vaalit, niin Irakissahan tapahtui, tai Irakin sodan takia sitten Espanjassa toteutettiin terrori-iskuja, joilla vaikutettiin siihen, että sotaa vastustaneet puolueet voittivat vaalit ja Espanja irrottautui sodasta. No se sota ei ollut alun alkaenkaan ollut suosittu, mutta tämä venäläisessä mielessä ja maailmassa ne uhrit on hyväksyttäviä, että tämä suurvalta-asema, sen pönkittäminen vaatii uhreja, ne hyväksytään ja näin on ollut sukupolvesta toiseen. Joku voisi sanoa, että jopa tämmöistä kuolemankultin meininkiä on havaittavissa, missä ehkä rinnastuu tietyllä tavalla jopa näihin tiettyihin Lähi-idän ryhmiin se homma, mutta oli miten oli, niin kuolemat on hyväksyttäviä. Et siinä missä Yhdysvalloissa on todella niin kovaa vääntöä käyty vaikkapa Irakin sodan osalta näistä uhreista. Siellähän kaatui tuhansia yhdysvaltalaissotilaita. Niin Venäjällä kone ei ole pahemmin yskähtellytkään, vaikka yhden itä-ukrainalaisen kaupungin valloituksessa on kuollut porukkaa vähintään saman verran kuin vuosikausien sodassa yhdysvaltalaisia ja heidän liittolaisia Irakissa. Uhrit on hyväksyttäviä ja ne eivät ainakaan kovin helposti Venäjällä sitten nosta sitä keskustelua, että ovatko nämä uhraukset sen arvoisia. Myöskin tässä tietysti olennaista on se, että Venäjällä on käynnistynyt erityisesti 2000-luvulla tämmöinen systemaattinen nuoriso-aivopesu ja sodan glorifiointi.
kun ajatellaan sitä, että se käynnistyy sillä portaattomalla säädöllä 2000-luvun ekan vuosikymmenen aikana, niin käytännössä noin tai jopa yli 20 vuotta sitä on sitten kiihtyvästi rummutettu, niin Venäjällä ollaan jo lähempänä sitä 30 vuotta, kun niin katsotaan tämän päivän venäläisiä, että heillä ei ole mitään kunnon muistikuvaa ainakaan poliittisessa mielessä muusta kuin Vladimir Putinin hallinnosta, ja he ovat olleet sitten tässä propagandamyllyssä enemmän tai vähemmän. Ja sodan glorifiointi ja muu sitten osaltaan sitten myös kytkeytyvät siihen, että on sitä uhrimieltä ja valmiutta sitten asettaa itsensä valtiovallan käyttöön. Ja venäläisessä maailmassa tosiaan, ja mikä jo tulee jo ihan sieltä sotateoreettisesta ajattelustakin, että mehän täällä lännessä ollaan oltu oikeastaan ennen kuin ruvettiin mistä hybridisodasta ja harmasta vaiheesta puhumaan, niin meillähän on ollut hyvin tämmöinen ehkä jopa naivikin ajatus siitä, että on olemassa rauha ja sitten on se sota ja se raja on aika selkeä. Mutta tällaista ei ole niin kuin koskaan ollut Venäjällä niin kuin missään valtavirran ajattelussa. Ja se on niin kuin sisäistetty siellä, että sodan puuttuminen ei vielä tarkoita rauhaa siis käytännössä. Ja nämä ovat niin kuin hyväksyttyjä asiantiloja. Ja näistä sitten seuraa tosiaan se, että Venäjä toteuttaa tietyllä tavalla sellaista omaa projektiansa omista arvoista ja tavoitteista käsin, jotka sitten näyttäytyvät ulkopuolelta katsoa, jos näitä ei ymmärrä sitä perustaa, niin käsittämättömälle toiminnalle. Niin kuin vaikka joku hyökkäys Ukrainaan, niin sitähän monet pitivät aivan järjettömänä hommana. Toki Venäjä teki hirvittäviä virhelaskelmia, se on aivan selvä, mutta jos se kytketään tähän laajempaan kokonaisuuteen, mukaan lukien ajatuksen siitä, että mitä itsellistä Ukrainan kanssa ei ole olemassakaan, niin tämähän on aivan looginen palanen tässä Venäjän projektissa. Ihmisellä on uskomaton kyky ja halu siihen, että uskotellaan sitä, että kaikki on kunnossa ja mitään hätää ei ole ja suunta ei ole huolestuttava. Kun askeleet on riittävän pieniä, niin on helppo teeskennellä, että mitään merkittävää ja isoa ei ole oikeastaan muuttunutkaan. Ja tämähän oli se tie, jolla myöskin Adolf Hitler sitten pystyi saavuttamaan asemansa, jossa hänen pysäyttämisensä sitten jo vaatikin jo äärimmäisiä toimia. Ja kun me katsotaan niin kuin Venäjän federaatiota, niin kyllähän tämä on niin kuin samalla jatkumolla. Pitää toki muistaa se, että ei tässä nyt välttämättä ole ennen kuin tietty vaihe saavutetaan, niin mitään sellaista suurta suunnitelmaa ja punaista lankaa ollut, mutta kyllä meillä on jatkumolla. Moldova, Georgia, kaksi sotaa Kaukasuksen Tsetsenian alueella ja rähinöitä Dagestanissa ja Ingusiassa. Nämä alkaa jo 90-luvulla. Venäjä myöskin toimii huomattavasti heikoilla resursseilla toki, mutta vaikuttajana myöskin siellä Balkanin sodissa. Siellä on venäläisiä vapaaehtoisia, joista sitten koko joukko kunnostautuu näissä Ukrainan sotatoimissa 2010-luvulla. Asevarustelu käynnistetään heti, kun kassa antaa myöten, kun Yhdysvallat hyökkää Irakiin 2003, niin vaikka Venäjä sitä vastustaa, niin Venäjällähän tämä osoittautuu lottovoitoksi. Öljy- ja kaasuhinta nousee aivan järkyttäviin lukemiin aiempiin nähden, ja tämä tuo valtavasti resursseja Venäjälle, ja silloin alkaa sitten se suuri asevarustelu. Ja tässä näkyy se erilainen arvopohja ja ajattelumaailma, että tämä 2000-lukuhan alkoi jo aikaisemmin, mutta 2000-lukuhan on esimerkiksi Euroopassa sitä, että asevoimia ajetaan alas, joukko-osastoja lakkautetaan, siirrytään asevelvollisuusarmeijoista palkka-armeijoihin, jotka jotenkuten sopivat lähinnä rauhanturvatehtäviin, varastoja pienennetään ja muuta vastaavaa. Eurooppa ajaa systemaattisesti sotilaallista toimintakykyä alas, kun se arvokehys ja muut on aivan erilaisia. Venäjällä homma ja tavoitteet on eri. Asevarustelu ja varustautuminen alkaa heti, kun siihen on pelimerkkejä käytettävissä. Ja Venäjä varustautuu aivan julkisesti Euroopan silmien alla, jos me katsotaan sitten länsimaita, niin siinähän eurooppalaiset auttaa. Ranskalainen Thales myy yönäkölaitteita ja on avainasemassa Venäjän panssariaseen kehittymisessä ja kehittämisessä. Saksalaiset rakentaa suuren harjoituskeskuksen sinne ja ei ole mitään vaikeuksia myydä komponentteja, panssariterästä ja muuta sen sellaista itänaapurin käyttöön. Venäjä varustautuu aivan meidän silmien alla, mutta kun sitä ei sitten ymmärretä siinä venäläisessä kontekstissa, niin on helppo ohittaa olankohautuksella. 2008 sitten Venäjä ja Georgia käy sodan, jonka seurauksena sitten Venäjä
tosiasiallisesti vallottaa Etelä-Ossetia ja Abhasia-alue. Taaskaan tämä ei joha kovista puheista huolimatta yhtään mihinkään. Näitä kovia puheitahan esittää myöskin silloin eri roolissa ollut nykyinen tasavallan presidenttimme Alexander Stubb. Ja taas palataan niin kuin normaaliin, eikä nähdä tätä Venäjää venäläisessä kontekstissa. 2014 Maidan, 2014-15 Venäjän hyökkäys Itä-Ukrainan alueelle, näiden feikkitasavaltojen perustaminen sinne, Krimin miehitys. Taaskaan tämä ei joha yhtään mihinkään vakaviin vastatoimenpiteisiin, vaan ikään kuin taas kun savu hälvenee, palataan sitten taas sitten normaalia teeskennellä, että mitään suurempaa ei ole tapahtunut, eikä niin kuin nähdä sitä, että mitä tässä on tapahtumassa. 2015 Syyria, sinne mennään Assadin diktatuuria pelastamaan iranilaisten rinnalle. Siellä Venäjä sitä harjoittelee sitä modernia sodankäyntiä, täsmäaseiden käyttöä, mutta myöskin syyllistyy samanlaisiin sotarikoksiin kuin mitä sitten Ukrainassa olemme nähneet. Ja 2022 helmikuussa Venäjä lähtee sitten vallottamaan Ukrainaa. Ei se silloin aloita sotaa. Sota on käyty noin 8 vuotta siinä vaiheessa, mutta se eskaloi sen sitten täysmittaiseksi valloitussodaksi. Me ollaan niin kuin jatkumolla tässä ja tälle kehityksellä ollaan oltu sokeita, koska ei ole haluttu nähdä nimenomaan siinä venäläisessä kontekstissa sitä, vaikka sitten niin kuin koko ajan on töks tullut sitä, että me nyt ei oikein ymmärretä, miten tämä Venäjä tällä tavalla toimii. Miten se nyt tuolla tavalla, miten se noin reagoi, miten se tonne menee. Ja olemme yllättyneitä, koska emme ole halunneet ymmärtää ja nähdä, ja olemme halunneet uskoa ja toivoa ja kuvitella kaikenlaista. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopussa sitten Venäjään liittyviä sitä sivuavia videoita vielä 4 katsottavaksi, ja voin sanoa, että oikeastaan niistä kaikki ovat enemmän tai vähemmän katsomisen arvoisia. Laittakaa kanavan seurata.